Karhu. Muinaisista ajoista lähtien suomalaisessa kansanuskossa esiintyvä pyhä ja pelätty eläin. Metsän uhka, jonka nimelle on keksitty lukuisia kiertoilmauksia. Otso, kontio, mesikämmen, nalle. Tämä on tarina eräästä nallesta, josta tiedämme vain vähän. Mistä hän on tähän maailmaan tullut ja missä hän on nyt. Moi. Moi. Ja näin treffit sovittiin. Oli kyllä mielenkiintoinen luento. Niin oli kyllä kerrankin. Harvoin käy tälleen. Ei tuli kyllä mieleen, että mikä on sun lemppari historiallinen hahmo? Se on varmaan Aleksanteri Suuri. Okei. Joo, no tää mennä tässä näin. Joo. Hää? Mitä Nalli tekee? Miten Nalle on päätynyt tänne? On kyllä outo Nalle. Viimeksi oli kyllä vielä Tunella. Niin oli. Se varmaan pitää hakea pois sieltä. Joo, mä voin ottaa sen. No niin, Nalli, lähdetäänpäs takas Tonelle. Siis joo, todellakin. Haluatko tulla hei Tonelle kahville? Oot se ihan daija? En mä tiedä mitä vitsi se on. Voitko sitä? Mennään. Kiitos kulta. Yes. Ja tässä on meidän Tone-huone. Tervetuloa Toneelle. Me vaan istuu vaikka siihen. Tossa. Mikä toi Nalle on? Se on siis meidän maskotti täällä. Pyörii täällä Tone-huoneella. Mä luulin, että tosineen maskotti on joku porsas. Joo, siis meillä on oikeastaan 2 maskottia, mutta kyllä Lalli on meidän sydämessä ehkä se tärkein. Joo, siis sillä on oikeastaan aika jännä tarina. Lähdimme bussilla Rukalle ja pysähdyimme matkalla Kuusamon Prismassa. Emme arvanneetkaan, että kaupan laarissa odotti maailman söpöin Nalle. Hetken emmittyämme päätimme napata tämän söpöläisen matkaamme. Ostopäätöksemme lukitsi vain 12 euron hintalappu.
Lalli matkasi kanssamme Rukalle, ja siitä lähtien se on kulkenut mukanamme monissa seikkailuissa. Lalli oli meidän rakas vauva. Pian se kasvoi opiskelijakulttuuriin ja sai haalarit. Lallista tuli heti tärkeä osa porukkaamme, ja se viettää paljon aikaa täällä Toneella. Joo, sellainen se Lalli on. Se on meille tosi rakas. Niin, en tiedä. Mun mielestä se ei ole ihan tavallinen Nalle. Hänessä on jotain outoa. Perin varsin oman takeista. Aikoinaan Lalli vietti isänsä kanssa aikaa Kortepohjassa. Kaikki ei aina ollut helppoa, mutta emme antaneet olosuhteiden hallita elämäämme. Aluksi ajattelin Kortepohjan harmaiden rakennusten sekä harmaiden pilvien niiden yläpuolella vaikuttavan Lalliin, mutta yön hiljaisena tunteina hereillä ollessa pelkäsin, että siinä Nallessa oli myös jotain muuta. Höpö, ihan tavallinen Nalle se on. Moikka! Ottaako kukaan kahvia? Joo, kiitos. Mäkin voisin ottaa. Mä en tarvitse. Noniin. Pari kuppia. Kahvi on valmista. Okei. Mä heitän tän mun. Ylitöistä ei makseta korvauksia. Valitettavasti. Siis, mitä toi Lalli tekee tuolla mulle? Totta. Eikö se ollut äsken sohvalla? Niin mäkin mietin. Myöhemmin illalla Kortepohjassa.
Jaas, mitäpäs sitä jos vaikka drinkki-iltaa? Minäpäs pirrautan sille Sannille. Haloo? Ai hei Henri, ei Heitti. No mitäs? No joo. Okei, joo. No mä laitan viestiä noille muille, niin pistetään tapahtuu. No niin, hyvä. Hei hei. Mitä? Mitä täällä? Häh? Raadeltuja pehmoleluja. Eihän mulla edes ole koiraa. Mitä? Veitsi. Onpas pelottavaa. Ihmiset ei kyllä tuu uskoon, kun mä kerron tästä näin. Mistä ne on tänne tullut? Seuraavana päivänä. Siis kuulitteko te muuten, että Tiia on sairaalassa? Joo, siis mä kuulin huhuu, että konehuoneen kahvi olisi myrkytetty. Kuka se mukaan olisi voinut olla? Eihän siellä ollut eilen ketään muita. Tiialla on vaan herkkävassa. Aha. Drinkki-ilta vieraat ovat saapuneet. Moi! Tänään lähtee. Tänään nyppätään! Drinkki-illalle. Nyt on Rosalma erityisesti onnistunut tässä drinkissä. Ihan sairaan hyvä. Jep. On hyvä. Hei Rosalma, miten se sun tone-deitti meni? Niin, kerro meille. Joo, okei, siis ei siitä tuu mitään. Siis se on jotenkin ihan super outo. Oikeesti? Joo. Siis se sanoi mua kultuks. What? Mitä? Mikä Aika drinkki? daiju. Hyi vitsi. Ei vitsi. Toi on kyllä tosi mielenkiintoinen juttu. Mut mulla on toinen mielenkiintoinen juttu. Ja te ette tuu ikinä uskoon tätä. Mut eilen kun mä soitin Sannille, niin mä löysin mun sängyn alta murhattuja pehmoleluja, jotka on silvottu puukolla. Ja siis mulla ei oo koiraa. Mä en tiedä mistä ne on tänne tullut ja kuka sen on tehnyt. Mut nyt niinku oikeesti mua karmii ihan hirveesti. Onneksi te ootte täällä näin. Siis mitä Lalli tekee tuolla? Mitä sä Sanni höpiset? Ei kukaan tuonut lallia tänne mukanaan. Ei tuolla ole mitään. Tyhjää täynnä. Siis äsken se oli ihan varmasti tossa. Siis mihin se on voinut mennä sit? Joo. Joo. Ettekö sä usko mua? Sä oot juonut vähän liian monta. Ihan crazy. Kuka tänne on tulossa?